Täällä on Henkka, moi. Tänään ollaan Paraisilla ja lähdetään kiertämään Lenholman luontopolkua. Tämän luontopolun pituuden pitäisi olla 1,3 kilometriä, mutta tähän on näköjään tullut joku uusi pätkä, mitä mä en ole aikaisemmin kiertänyt, enkä tiedä näkyykö se noissa kartoissakaan. Käydään nyt sitten katsomassa, mitä täältä löytyy. Kyllä vaikuttaa siltä, että polku on saanut kokonaan uuden reitityksen ja tämä palaa kyllä varmaan tuolle vanhalle polkuosuudelle kohta. Kyllä tää polku on pistetty ihan uuteen uskoon. Uusi tulipaikka tullut ja ennen täällä ei sellaista ollutkaan. Ja vanha polku on poistettu tuolta mäen päältä näköjään kokonaan. Et ihan uutta polkua kierteis. Mun selän takaa nyt tän alueen lintutorni ja siellä olisi tarkoitus varmaan tehdä myös linssinvaihto. Laajakuvalinssi on nyt vähän rajoittanut tätä kuvausta tänään ja aika vaihtaa perusoptikkaa eli 2405. Mä oon tässä jonkun aikaa pohtinut, että vois näihin videoihin lisätä vähän semmoista valokuvaus- ja editointivinkkiä. Ja tänään on hyvä päivä aloittaa. Ja mun ihan ensimmäinen vinkki valokuvauksen ja editoinnin kannalta on se, että ei tyydy JPEG-kuviin, vaan kuvaa myös RAW-kuvia tai RAW-kuvia tai miten se nyt haluaakaan sanoa. Niissä RAW-kuvissa on paljon enemmän dynamiikkaa ja editointimahdollisuuksia kuin tavallisissa JPEG-kuvissa. Kun RAW-kuvia lähtee editoimaan, niin on tarjolla paljon erilaisia ohjelmia, ilmaisia ja maksullisia. Itse käytän ihan Canonin ilmaista Digital Photo Professional 4 ohjelmaa, millä saa kaikki perustut tehty aika hyvin. Ja tietenkin sen ohjelman semmoinen juju on, että pitäisi olla Canonin kamera, että siitä ohjelmasta saa oikeastaan mitään irti. Kyllä ollut hämmentävä kierros tänään, kun periaatteessa tuttu paikka ja tuntuu, että kaikki on mennyt vähän uusiksi. Tämä on kyllä ehkä ihan positiivista, että on mennyt uusiksi, mutta ei osannut varautua tähän oikein. Nyt katsotaan, että mitä tämän loppupätkällä vielä tulee, että tuleeko vielä jotain yllätyksiä.
Loppu hämöttää selän takaa. Saa nähdä, minkälaisen videon mä saan tästä räävitty kasaan, kun olin niin hämmentynyt tämän kierroksen ajan. Jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa kanava ja tässä kohtaa niin ei muuta kuin moro.